lähdetään liikkeelle. As they say here in the States, soccer. Much like mathematics, the English language, and the metric system, this sport is an international standard suitable for science and medicine and is recognized and practiced worldwide. Good evening and welcome to Creature Features. As always, I am your undistinguished host, Vincent Van Dahl, and the petite and lovely bundle of potential chaos to my near left would be my charming housemate, Miss Tangella. Say hello to our delightful viewers, my dear. Excellent! The purpose for my bouncing this tastefully checkered sphere at the moment is because tonight we have a most very special guest in store for you. Joining us for this evening's film will be Spanish football striker legend David Vela, also known as El Guaje. David will show us some of his fancy foot... What do you mean David's not our guest? Evan sent me a text last night stating that our guest was to be David Vela. He specifically indicated David Vela and he suggested that I Google him. Well, then who's filling in for El Guaje? Who in God's name is Tony Vella? A stuntman. You mean one of those troubled souls who leap out of buildings and jump out of moving automobiles and create special effects for film and television? Well, I think I should find this Tony Vella chap to be a far more interesting and appropriate guest than that El Guaje would have been. Onward. Tonight, Tony the Stuntman Vella will be joining us to discuss this week's film, which so happens to be 2005's Star Trek, a fantastically hilarious Star Trek parody out of Finland, which at the moment I know absolutely nothing about. The film, that is. I actually do know quite a bit about the land of the Finns. But what I do know about this movie is that the poor lads in our editing department have spent many a long night clipping away at all the naughty bits to make this film suitable for broadcast. So please stay with us for yet another incredible episode of Creature Features! I suppose it's a good thing we did not invite El Guaje. I know absolutely nothing about football. And I know absolutely nothing about football either. Stay tuned! This is your Mac. It's a good Mac. It does those things you like, the music that you love, and most importantly, the work that you do. Sadly though, sometimes it does this. Or this. Or this. But before you do this, try Tech Tool Pro, your one-stop fix-it tool to locate the source of this so that this still remains your things that you love, music that you enjoy, and important work that you do machine. Tech Tool Pro, the most advanced Macintosh repair utility ever. Horror dripping into your mind, like the seconds of a time bomb into a false reality. Yet you crave the creepiest, scariest moments of this realm. These are the chilling stories from the deepest corners of the internet. Join me, your host, Spooky Boo, at www.scarystorytime.com. Get scared. This is Livingston, and you're watching Creature Features. Not now.
Stay tuned. Some moms travel miles for a present, but Cash's mom traveled the country for her child's life. To St. Jude. Yep. Cash was diagnosed in California with a rare cancer. St. Jude Children's Research Hospital tailored a special treatment just for him. Our research helps save kids everywhere. Want to do lunch? Well, someone is feeling a lot better. Go to stjude.org or shop wherever you see the St. Jude logo. Hey, we're Quiet Riot here at the House of Rock in Santa Rosa, and you're watching North Bay TV, so stay tuned. Welcome back to the show. We are here with Mr. Tony Vella. You know, he's been on here once before. And that last one, we showed a movie that we can't show again because it was we got too many complaints. And so people said, there's too much blood. Yeah, I mean, this is a horror show. What else are you going to get? How are you, my friend? All right. It's good to be back again for the first time. He's a stuntman, you know. He does stunts and other things. What else have you been doing? Quite a bit. Just finished stunt coordinating a feature called Notorious Nick. Notorious Nick. Yeah. It sounds wonderful. It's about an MMA fighter who was born, unfortunately, missing his forearm, but against all odds, became an MMA fighter. So I was the stunt coordinator, set up all the fights. I once knew an MMA fighter, and he had this disadvantage. He was born with one nostril. It's terrible. All right, we're going to watch Star Trek. Have you seen this film? Parts. Well, I've seen zero. So I'm going to be surprised. You're going to be a little bit surprised. And let's roll this film. And when we come back, we're going to talk to Tony. We're going to talk to me. We're going to talk to you. And we're just going to have fun. So stay with us. Thank you.
Keisari, pahoittelen häiriötä, mutta suosittelisin teitä harkitsemaan vielä kerran. Tutkijoiden mukaan suunnitelmanne on yhtä venäläistä rulettia. Tietomme matoröörin kaltaisista ilmiöistä ovat parhaimmillaankin teoreettisia, mutta varmaa on sen aiheuttamien häiriöiden jatkuva paheneminen. No sehän oli uutinen. Voiko tuosta ajaa läpi? Laskennallinen kieroutumispaine matoröörissä on useita teraparsek-sekunteja. Aluksia me ei ole suunniteltu tällaisiin olosuhteisiin. Eli sulla ei ole hajuakaan. Saakeli soiko. Ihmiset ei osaa kuin natista vastaan koko ajan. Koittais itse välillä olla munasemassakin. Ei se nyt kauhean helppo ole, kun joutuu päättämään kaikista maailman asioista itse. Välillä kyllä tuntuukin siltä, että mopo olisi karannut käsistä pahemman kerran. Tää koko sotku alkoi 8 vuotta sitten, kun alus tuhoutui. Mä jämähdin menneisyyteen näsäviisain robotin ja haisevan klingonin psykopaatin kanssa. Me hajannuttiin omille teillemme ja sulauduttiin paikalliseen väestöön, ettei historian kulku vaan häiriintyisi. Tavallisen ihmisen elämä ei kuitenkaan ollut mitään herkkua. Oikeastaan ainoa hyvä juttu oli turilaiset. Tupla Shedari. Vulgaarien saapumisen piti mukaan olla ihmiskunnan uuden kukoistuksen alku. Ne suippokorvat saapu maapallolle melkein vahingossa ja päätyivät sitten roikkumaan rockistara Jeff Cochranein seuraan. Oli kyllä virhe jättää ne sen pirun juopo huostaan. Ja sen jälkeen vulgaarit ei pistänyt enää tikkuakaan ristiin ihmiskunnan eteen. Onneksi mulla oli kuitenkin varasuunnitelma tilanteen pelastamiseksi. Ja siinä Info ja Dwarf sai luvan auttaa. Kapteeni, toivon, että teillä on pätevä syy kutsua meidät koolle. Tämä tapaaminen voi vaurioittaa aikalinjaa entisestään. Itse asiassa on. Vilkaskaas tätä. Vaimot lesboilevat miestensä luvalla. Eiku siis. Tätä. Tämäpä yllättävä käänne. Koko kansainvälinen avaruushanke lakkautettu. Ei tainnut ihan meidän historian kirjassa noin mennä. Ei. Juuri tänään olisi Kennedyn avaruuskeskuksen pitänyt ilmoittaa antimateriaalireaktorin läpimurrosta. Eli siksi meidän pitääkin tehdä itse jotain asian eteen. Me perustetaan oma P-liitto. Ehdottomainen toiminta on ensimmäisen direktiivin vastaista. Mutta jos me ei tehdä sitä, aikalinjaa joka tapauksessa romutettu. No miten muuten me saadaan ihmiskuntaa rauha, yhtenäinen kieli, pakkasen kestävät rikouniformit ja laivasto, jolla puolustautua korkea vastaan? Siis mä peliton ainoana kapteenina mä määrään, että me varmistetaan peliton syntyminen, keinolla millä hyvänsä! Tulevaisuuden teknologia nykyisten ihmisten hallussa voisi johtaa katastrofiin. No siksi maailma tarvitseekin vahvan johtajan. Niin kuin vaikka... mut. Mä alan keisariksi. Yhden raskaan risteilijän pitäisi riittää tämän maan valloitukseen. Kaikki olisivat armoillamme. Valitettavasti vain meillä ei ole risteilijää. Emme myöskään voi rakentaa sellaista ilman antimateriaalireaktoria, jonka valmistus nykyteknologialla on mahdotonta. Mutta mäpä tiedänkin, mistä saadaan sellainen reaktori. Annas tänne se puoli. Cochrane. Pirk täällä. Ai jaa, terve. Hei, missä se alus on? Alus. Ai niin, se Bulgarian raketti. Me myytiin jollekin venäläiselle tiedetyypälle ihan helvetin hyvää hintaa. Jaa, kenelle? Häh? Joku Vladimir tai jotain, en mä muista. No missä tää Vladimir asuu? Sanistajan ydinvoimala tai joku semmonen sen käyntikortissa luki. No, kuka helvetti antoi sulle luvan myydä se alus sinne ensinnäkin? Voi... Samat sulle saa.
saatana narkkari on mennyt myymään sen aluksen Venäjälle! Jumalautta! No mitä ihmettä me nyt tehdään? No lähdetään tietenkin Venäjälle. Onneksi se kadonnut Vulkaarien raketti löytyi yllättävän helposti sieltä venäläiseltä tutkimuslaitokselta. Se oli nimittäin ainut hökötys koko planeetalla, josta löytyisi ne tarvittavat osat uuteen lippulaivaan. Astronauta! Missä se vika on? Missä? Kirottu länsiteknologia! Vladimir, reaktori on ylikuumentunut! Jäähdytysjärjestelmässä on jotain heikkää! Jumalauta! Ja koko ohjausjärjestelmä on taas jumissa! Sergei! Sergei! Missä se Sergei luuhaa? Mitä? Sinähän palvelit aiemmin ydinvoimalassa. Joo, Tšernobylissä. Mitä sitten? Reaktorin jäähdytys mättää, mutta sinähän tunnet nämä vehkeet. Painu reaktorikammioon ja selvitä, mikä on vikana. Joo, kiitti. Tšernobyl. Miksi sen nimi kuulostaa tutulta? Tšernobyl. Tšernobyl! Rokefer! Rokefer! Guests of the show stay at the Flamingo Conference Resort and Spa in Santa Rosa. Experience your favorite horror, comedy, and science fiction films of the 70s, 80s, and 90s on the big screen with the cult film series at Roxy 14. Double features Thursdays at 7 p.m. Visit us on Facebook for more information. Vincent, this is Tangella, and we just want to remind you we've got a wonderful website. It's at creaturefeatures.tv, and at that location we've got things like previous episodes, our merchandise, we've got photographs of the entire gang, including Tangella and her hideous friend. So be sure to come see our site. You'll love it. So this movie, it's like Star Trek, but it's not. In fact, I don't think this was sanctioned by Paramount Pictures, was it? So you at home, you're not actually watching Star Trek, you're watching Star Wreck. It's different. It's a parody. It's like comedy. You like this movie, right? Yeah, parts.
I love it. No, it's so realistic. It's just like the real thing, but different. Like they call wolf dwarf. I mean, I would have never thought of wolf being a dwarf. It just makes no sense. Anyways, let's talk about you and doing stunts. Tony's a stuntman. How'd you get into this? I fell into it. Literally. Actually. Yeah. He fell into it. We're required to say that. That's a stuntman joke. I like that. So, I mean, what made you say, I want to fall down for Hollywood? Well, you know, I mean, I spent a whole childhood doing it, and I was always a fan of the pratfall guys, Three Stooges, Jerry Lewis, Dick Van Dyke, and all that. You know, horsing around. Most guys horse around doing that. But I had somewhat of an acting career I was trying to pursue, and I saw a bulletin board at an audition that said stunt school. So I called them up and said... You actually went to stunt school? I did. Is it like stunt college? That might come after. Is there like prerequisites? Like you had to be beat up once or twice first before you could take this course? It's more times than that. No? All right. Yeah, for sure. So what's something like that run? I mean, tuition. Cost-wise? You have to buy the books, rent a dorm. I mean, I probably paid more in blood and sweat, but, it was several hundred dollars at that time, but that was quite some time ago. By today's figures, you know, there are schools that charge several thousand dollars for that. Well, and you make far more than this, so it's probably worth it, right? Well, if you stay with it and you're able to make a career out of it. I mean, suppose, like, MGM wants you to fall off a building. And you die. I mean, that must be a very expensive stunt to perform, right? You do it one time. Yeah. That's a one-time stunt. So, but you must use like bags and things like that. Parachutes, invisible parachutes. Airbags, call it airbag. Airbags. Yeah. Green painted parachutes so they can paint them out. Wonder Woman. Post. Wonder Woman. That's what Wonder she Woman does? Plane. Her plane's invisible. Oh. You know, I have not seen that film yet. It's good. It is good. It's good. Lots of fights. Lots of stunt crew in there. I should go try to see that. All right. What do you think we get back to Star Trek? All right. What's going to happen next? Don't tell me. We're not going to tell you either. So stay with us. Ja jumalauta, Sergei! Antaa olla viimeinen kerta, kun meet koskemaan jäähdytyksen asetuksiin. Niin! Kyllä, herra kapteeni. Mä luulin, että se oli mun huoneen ilmastointi. Meillä oli kylmä. Jakob, jonain päivänä minä vielä. Te olette nyt vankeja, ja te teette niin kuin minä sanon, tai alkaa sattua! Onko tää joku vallankumous? Joo, voisihan sitä niinkin sanoa. Viimeinkin! Uusi Neuvostoliitto on syntymässä! Kansamme rapautuu kapitalismin ikeen alta! Hurraa! Mitä helvettiä? Eikö ne nyt pistäkään vastaan? Ehkä teidän kannattaisi leikkiä mukana. Niin, mä oon keisari Pirkia. Me rakennetaan täällä Tatsaniassa uusi alus, joka aloittaa uuden mahtavan imperiumin. Hurraa! Siitä se sitten lähti käyntiin. Tutkimuslaitosta ympäröivästä Sanistanian kylästä löytyi riittävästi tilaa ja työvoimaa B-liiton perustamiseen. Info sai johtaa meidän uuden lippulaivan rakennustöitä, mulla kun oli parempaa tekemistä. Mä annoin selvät ohjeet, että aluksen pitää olla valmis 6 kuukaudessa. Mutta ne tunarit onnistu tuhlaamaan vuosia mun kallista aikaani. Mä kuitenkin käytin luppoja hyödyllisesti. Johtajan pitää olla karismaattinen hahmo, joten läskit sai lähteä. Reini oli rankkaa, mutta mun päättäväisyydellä siitäkin selvittiin. Tilaa heti! Electroforce Pad Duer! Vain 5999 ruplaa!
saatana kesti. Samaan aikaan neuvottelut Venäjän presidentin kanssa yhteisestä tulevaisuudesta olivat edenneet hyvin. Ilman vahvaa liittolaista mun suunnitelmista ei olisi tullut yhtään mitään. Mikälä uskomaton sisääntulo. Onko hauskaa tavata vihdoin? Meillä olisi tässä tää sopimus, mistä puhuttiin. Prekrasnaya lyublu. Ja me katsot tämän dokumentin pumaskan läpi. Se on harrasso. Se on just niin kuin me kaikki sovit. En mä jaksa katsoa tämän läpi. Mä voin allekirjoittaa tämän. Igor Kynä. Me teemme tästä maailmasta paremman paikan. Liittoutuminen Venäjän kanssa mahdollisti laajan sotavarustelun aloittamisen. Kalusto alkoikin olla jo ihan kiitettävästi ja joukkojen koulutus eteni hyvin suunnitelmien mukaan. Vauhtia! Ei tästä muuten mitään tuu! Mä autan, ettei se tuu yhtään mitään! Hetki, jota mä olin odottanut kaikista hartaammin, koitti lopulta. Armeijamme alkoi olla iskukunnossa ja oli vihdoin aika paljastaa maailmalle meidän valttikorttimme. P-liiton lippulaiva, CPP-potkustart. Keisari komentosillalla! Hyvän näköistä. Taktisesta puuttuu edelleen tuoli! Emmehän haluaisi massiivisten reisilihastesi surkastumaan. Ollaanko valmiita lähtöä? Kyllä, sir. Tehotaso 96,3%. Eiköhän lähteä valloittaa maailman? Vai oliko se jollain vielä tai kysyttävää? Siis tekö nyt olette se paljon puhuttu keisari Pirk? Joo, tässähän mä. Koko komeudessani. Just. Lähetään liikkeelle. Taido olla enää Moskovassa. Tervetuloa CPP-potkustartille. Herra presidenttiä varmaan kiinnostaa nähdä, mihin tämä mun alus pystyy. Tämä on suuri kunnia.
ekaksi käydään näyttää jenkelle tätä meidän uutta alusta. Täyskierroutuminen! Nyt! Mitä helvetti täällä nyt taas maksaa? Ei lujaa venäläistä laatusta! Ruski kvaliteetti! Materiaalikaasun epäpuhtauksien vuoksi moottoreiden teho riittää ainoastaan kierroutumiskerroin kahden saavuttamiseen. Worf, otas toi häkkyrä tähtäimiin. Katsotaan nyt edes toimiko ase. Nie. Mutta valopallona ja tuikkusäteillä! Vaan siihen käytettiin miljardeja rupia! Elan nyt, pappa. Me rakennetaan uusi parempi tilalle. Portions of this program are brought to you by Micromat, making products that keep your Macintosh running at its best. Welcome to the Flamingo Hotel in Northern California's beautiful Sonoma County wine country. The hotel was built in 1957 to mirror the image of the original Vegas Flamingo design. It's always been the area's favorite resort because of its amenities and its strong connection to the glamour of Hollywood and Las Vegas. The Flamingo Conference Resort and Spa offers 170 guest rooms. It includes 14 suites and executive king accommodations. From all of us at the Flamingo Hotel, we thank you and look forward to seeing you soon. You sure you don't want some? It's chamomile. Listen, you are extremely terrifying. Just the scariest undead subhuman thing on TV, and I really mean that. But I am worried that you could give my kids nightmares if they see you, so I'm gonna have to block you. So that's it. Oh, and tell the zombies they're blocked too. It's popping time! They're into one! Catherine Sutherland from Power Rangers, and you're watching North Bay TV. Stay tuned. Go, go, Power Rangers! And welcome back to the show. Mr. Vella had to go out to the parking lot and roundhouse kick somebody in the face. Wonder why. Practice? I doubt it, sir. That's what he does. So we're going to read some mail, but how are you, Tangela? What are you up to? Oh, I like that one. It's not as big as the other one. The other one, you know, I'm always finding the other one in the restroom. With the eels. So. Why would she put it in the loo? Oh, it swims with your eels. You know, she keeps eels. I don't know why. I mean, she doesn't eat them. Electric eels. Oh, you pet them. Pet eels. That's a new thing. All right, Mr. Livingston, what kind of business do you have for me today? Our first letter is from Paul Morrison. He does not state where. He says, hello, Creature Feature Gang. I am very happy to find that the Christmas show is available online, as I was not able to DVR it when it was originally broadcast on Coffee 20. Well, you got to save it for next year, Paul, because you don't want to watch Christmas stuff at this time of year. It's too late. You have to wait. Also, he says, I'm with Livingston. I like books. Ha ha. Well, he's quite well read. He's probably read everything, definitely everything I've ever read. And next up, we've got a letter from Gary G, right? In Modesto, California. And he says, dear Vincent and the gang, I like what you're doing.
Well, I like what you're doing too, Gary. You wrote us a letter. The movie's all great. The guests are fantastic. Tony Vella's fantastic, right? He can like take on people twice his size. It's wonderful. Indeed. And there's nothing I'd rather watch on a Saturday night. Well, I'll have to disagree with you there. There's some better things on TV if you just try turning the dial. Oh, don't you agree with me? It's terrible. You're supposed to support the show. Keep up the good work and please don't get canceled. Are we getting canceled? No, sir. You remember what happened to, I don't know these people, whoever. Well, thanks, Gary. You stay out of trouble. And our last letter is from Tim Foley. You know, I just learned Foley is the sound they make in movies. Indeed. When, like, they're walking there. I guess they don't get the sound right and they, like, record somebody. I don't know. He says, he doesn't say much. He says, Carnival of Souls. Have we shown that one yet? We have. We should show it again because Tim Foley, this could be the actual Foley. The Foley, right? No? No. He's such a pessimist. But he makes wonderful, wonderful tea. All right, that's it for letters. If you would like to send us a letter, you can email it to this address, or you could send it in the post at this address. Your choice. We'll get right back to the movie, and we'll be back with Mr. Vella after the break. Eliiton kapteenit. Teidät on kutsuttu tänne yhdestä syystä. Meillä on syytä uskoa, että tämän matörörin takana on ihan mukavasti elintilaa. Ja me otetaan se vaikka väkisin, jos on tarvetta. Teille on jaettu paperinivaskat, josta näkyy teidän tehtävä. Ei mulla mitään papereita oo. Fakot! Jos sä vielä kerrankin keskeytät, mä lähetän sun turan taas peräkympin lattiaa! Sä istut niitten päällä. Me käytetään tähän tehtävään kaikki saatavilla olevat alukset. Varaa epäonnistumiseen ei ole. Siksi mä lähden henkilökohtaisesti johtamaan tätä tehtävää. Ja se niistä voiton mahdollisuuksista sitten. Lähtö huomenna 6:00. Onko kysyttävää? Morjes. Suurlähettiläs Flus, tervetuloa Babel 13. Kyllä. Emme odottaneet teitä vielä viikko. Niin. Saanko kysyä? Kyllä. Ei mitään. Noni. Aha, anteeksi häiriö. Tuli vähän huonoja uutisia. Tässä on aseman turvallisuuspäällikkö Mihail Karigrandi. Vähän ryhtiä siihen asentoon. Tämä on tärkeä vie. Tää ei tosiaan sössötä.
Luutnantti Kehveli oli viime yönä varastanut kännipäissään tähtifluoria, lähtenyt huviailulle. Mitä? Miksi et estänyt häntä? No kun oli niin käynyt nukkuun siinä jo, siinä vaiheessa. No, missäs Kehveli nyt sitten on? No siinäpä se. Ei ollut tullut aamuun mennessä, niin mä lähetin etsintäpartion sen perään. Ne ei löytänyt mitään muuta kuin tää. Voi hyvä Jumala. Häh? Muukalaiset ovat muuttaneet Kehvelin suolakiteeksi. Joni. Tää datakristalli. Luutnantti Kehvelin aluksen tallentimesta, tiedätkö? Suolakiteeksi. Mistä pirusta tuo alus tuli? En tiedä. Tämä helvetin ruma se on ainakin. Voisiko tämä tarkoittaa? Mitä? Miniparien ennustukset käyvät toteen. Suuri pimeys tulee. Ja me kaikki kuolemme. Nyt tuota biisistä. Se yksi heidät tuhoon syöksi ja pimeyteen kahlitsee. Olen mäkin lukenut sen kirjan, mutta eikö se nyt palata taas todellisuuteen, Jouko? Kuljalaa minä tulee kaivaa. Siinäs kuulit, Mihail. Meidän pitää luottaa vaistoihimme, sillä ne ohjasivat esi-isiämme vuosituhansia sitten. Ivanovitsa, tarvitsemme apujoukkoja. Pyydän maakupaa lähettämään kaikki lähisektorien alukset luoksemme. Kyllä, sir. Minulla on paha tunne tästä. Tässä se tapahtuu. Eiköhän pistetä toimeksi. Fako, sä meet ekana. Keisari, mehän emme tiedä, selviääkö tähtialus matkasta tuon materöörin läpi. Just siksi Fako menee ekana. Ai joo! Kiitti! Viesti Kalinkaalta. Kaikki kunnossa. Nostakaa Kimmotin laatat ja virittäkää ase. Mennään perässä. Kvartonikristalleista pitäisi saada oikea värstelytaajuus lukema juurikin nyt. Joo, miten vaan. Sir, tunnistamattomia aluksia näkyvissä. Telkkari. Ne katos. No ei täällä mansikkahillossa ainakaan mitään planeettoja ole. Alukset ilmeisesti aktivoivat jonkinlaisen paikallisen kieroutuman avaruudessa. Pystymme jäljittelemään niiden lähettämää energiapurkausta, jonka pitäisi avata toinen vastaava kieroutuma. Jos tekisit sen vaan, etkä selittäisi. Ruori, seurataan niitä. Thank you.
Siinä tulivat viimeiset vahvistusjoukot. Nyt voimme... Hyppyportti aukeaa. Aluksia tulee läpi. Kuinka monta? 40. Tyyppi. Tuntematon. This is your Mac. It's a good Mac. It does those things you like, the music that you love, and most importantly, the work that you do. Sadly though, sometimes it does this. Or this. Or this. But before you do this, try Tech Tool Pro, your one-stop fix-it tool to locate the source of this so that this still remains your things that you love, music that you enjoy, and important work that you do machine. Tech Tool Pro, the most advanced Macintosh repair utility ever. Horror dripping into your mind, like the seconds of a time bomb into a false reality. Yet you crave the creepiest, scariest moments of this realm. These are the chilling stories from the deepest corners of the internet. Join me, your host, Spooky Boo, at www.scarystorytime.com. Get scared. So, once again, you are not watching Star Trek, at least not the kind that Paramount makes. This is, it's Finnish, right? It was made in Finland, so they're speaking Finnish, in 2009. But, you know, it's pretty well made for a fan film, don't you think? Yeah, the special effects are actually pretty good. I mean, it's like, who needs Hollywood if, like, Finnish boys with computers can make films like this? It's incredible. So, in any case, it's not Star Trek. Tony Vella, you're a stuntman, and a darn good one, I understand. Well, you know, if you'll give me that, I appreciate What's the biggest film you've ever done? And the biggest film I've ever done?
Well, you know, I mean, not the longest. Yeah. I mean, biggest. Dollar-wise, I guess you would. Right. You're talking budget. Yeah, I worked biggest on San Andreas. San Andreas. Yeah. I saw that film. Yeah, big earthquake. I was part of the specialty team of riggers that we did the segment where the rock flew in on the parachute into AT&T Park. You actually shot it there. Yeah. Yeah, we did. You did. Yeah, we did. So what I want to know about that film is, how do you time all these people, producers, cameramen, and everything, to be at the right place when the earthquake occurs? I mean, it's not like a weather prediction. No, you can't control Mother Nature, obviously. No, a lot of blocking and rehearsal, and the particular stunt coordinator on that film, as when I stunt coordinate, we block it out just like you would any other action or verbal dialogue where people have to be in a particular place at a certain time. And in this case, you're adding special effects and other things are happening at that time, and you just coordinate it. And I imagine there's quite a bit of choreography. Correct. Because if somebody's like standing in the wrong place at the wrong time, they're going to get hit in the head with a rock. Well, they're probably props. Because you said you work with the rock. Yeah. Right. Was it a large rock or a small rock? It was the medium. Pebbles? Yeah, it was the medium. Boulders? Yeah. The guy that we worked with the full size of Johnson. Dwayne Johnson, yeah. What's his first name? Dwayne. Dwayne. What's with the rock? Why does he go by that name? Well, he's an actor now. That was his wrestling name. Oh. All right. Is this like typical? I guess it happens. Well, sure. What's ironic is in rock and roll we don't do this. Okay. We like use normal names. Sometimes we'll change them if they're terrible. I don't know. Anyways, what do you think? Should we get back to this film? I like this film. I do. I really do. Honestly, I do. I don't know if he does though. He keeps making faces, and not like happy faces. This. All right. You stay with us. Let's watch some more of Star Trek on Creature Features. Helvetti. Jos olisin tämänkin tiennyt, kun otin asemaa komennon vastaan. Olisin tietenkin ottanut sen vastaan entistä suuremmalla innolla. Tämän aseman tarkoitushan on turvata rauhaa. Ja vaikka meidän täytyisi tappaa jokainen älyllinen olio tässä galaksissa, Kapteeni, rauhan me turvaamme. Tämä tuskin on oikea aika pitää puhetta. Tämä on periaatteen kysymys. Minun oikeuteni on pitää puhe ja vannon kautta kiven ja kannon, että kukaan, ei kukaan, vie sitä oikeutta minulta. Ei vihollislaivasto, eikä varsinkaan joku katkeroitunut komentaja, jonka uran huipennus on äryä roskalusten kapteeneja, jotka yrittävät telakoitua invapaikoille! Tuliko selväksi? Sir, meitä kutsutaan. No, pistä telkkariin. Babcom. Cyber cool connections with pride. Täällä kapteeni Sheripai, Babel 13. Olkaa hyvä ja ilmoittautukaa. Nohan näyttävät aivan ihmisiltä. Täällä keisari Pirk, peliton ylijohtaja. Hei Info. Toihan on joku avaruusasema. Entäs toi planeetta, onko se asutuskelpoinen? Keilaajien mukaan ei, sir. Niinpä tietenkin. Eihän moikkaa vaan tultiin, kun satuttiin tuossa lähellä pyöriskelee. Tällä laivastolla, niin. Missäs päin te ootte muuten kotosi? Tämä asema on puolueetonta aluetta. Meillä on kävijöitä minibaarista, Kentakista, Narskusta, reunaperiferioista ja tietenkin maasta. Täh, eihän olla täällä aikaisemmin käyty. Keisari, otaksun, että olemme tulleet jonkinlaiseen oman maailmamme peiliulottuvuuteen. Historia täällä on johtanut toisenlaiseen kehitykseen, mutta osa elementeistä on tuttuja. Tiedätkö, missä niiden maapallo on? Teoriassa kyllä. Olettaen, että tähtien suhteelliset sijainnit ovat samat kuin tietokoneemme tuntemat. Toinen maapallo. No sehän me vallataan. Varmistetaan Matöröörin tääpää. Tuskin ton pötkylän tuho, missä kauan menee. Keisari! Yhteys on vielä auki. Kyllä mä sen tiedän.
sinä päivänä, kun liityin armeijaan, isäni sanoi minulle, poikani, sinua ei ole siunattu suurilla älylahjoilla, etkä tuolla naamalla saa rikasta emäntääkään, mutta sinä olet ihminen. Maasta sinä olet tullut, ja maaksi sinä olet jälleen tuleva. Joten osoita vähän isän maallisuutta ja kömmit pois sieltä sängyn alta. Ettei minun tarvitse hävetä silmiä päästä. Tilanne. Pystyäks me voittamaan noin? Ottaen huomioon, että meillä on Kimmotin laatet ja heillä ei, meidän on mahdollista. Kyllä vai ei? Kyllä. Maa tarvitsee sinua tänään. Pysäytä valopallo etäisyydelle ja pistä viesti eteenpäin lopulle laajasta. Minähän kömmin pois sieltä sängyn alta ja annoin lääkärin ottaa sen verinäytteen. Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopallolla maksimi kantamalta. Äsken laivastoon valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin. Te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppune vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppune paljain käsin. Raja pimeyttä vastaan vedetään tään. Ja vaikka se veisi 1000 vuotta. Syö valopalloja. Tulta. Me seisomme majakkana yössä. Amigaluokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Käsken niiden keskittyä raskaimpiin aluksiin. Ensimmäisen laukauksen täytyy näyttää, että olemme tosissamme. Tulta! Kuin luonnonlait eivät pätisi tästä ulottuvuudesta. Laattamme eivät edes rekisteröineet läpäisevää energiaa. Hei, perkele! Joo, simuttiset, meillä on aikoinen reikä ruukas. Kaasu tuppaa joka tuutista. Se vielä menisi, mutta tämä kahvekettinkin prakaa. Täällä ei menetä toivorikkaatas millään tavalla. Hiukan retejä lukuun jostain, niin kyllä tää reidas se saadaan. 2 tuntia mä siihen tarvitsen. 2 minuuttia! Peräännytään kauemmaks! Muut laivat, suojatkaa mua! Keisari, huomasin juuri, että meillä on enää 3 valopalloa varastoissamme. Teen virallisen valituksen alukseni alivarustelusta. Loppuu sen arina. Täti on hyvä vaan ja käyttää tuikutti.
hiekkaman kohtaa ylivoimaista vastarintaa. Emmekä mekään kestä tätä menoa enää pitkään. Pelkääpä, että meillä on enää vain yksi vaihtoehto jäljellä. Mikä ei tarkoita? Kyllä. Meidän on pelattava aikaa. Minä pidän puheen. Avatkaa yhteys vihollisen johtoalukseen. Hetkinen. Asemalta soitetaan. Saanen huomauttaa, että mikäli Sheripai aikoo anella henkensä puolesta, nauhoita siitä olisi mitä parhainta propagandamateriaalia. No pistä sitten, jos se sulla on kerta niin tärkeetä. Experience your favorite horror, comedy, and science fiction films of the 70s, 80s, and 90s on the big screen with the Cult Film Series at Roxy 14. Double features Thursdays at 7 p.m. Visit us on Facebook for more information. Hearties, I'm Crazy Boots Martin. And James the Red. At the NorCal Pirates Festival, and you're watching North Bay TV. Stay tuned. Guests of the show stay at the Flamingo Conference Resort and Spa in Santa Rosa. Welcome back to Creature Features. We are watching Star Trek with Mr. Tony Vella, stuntman extraordinaire. So this film, this Finnish film made in 2005. I said 2009 before. It's 2005. It's a four-year difference. A little older. They've done stunts. What's your opinion of the stunts? I think they're a little less than. You see somebody that's kind of laying themselves down on the ground. I don't think there's anybody there orchestrating that. But if they had had you to like coordinate the stunts. Oh, well, be throwing guys through the wall. There would have been blood, right? Yeah, there'd been some hits. There'll be some go downs for sure. Well, there should be. I mean, I suppose the most realistic stunt is the actual violence, right? Sure, you want to see that. You want to see it. You want to see the. Exactly. You want to see the hit. You want to see the reaction. It's like the Three Stooges. They did not like pull punches, did they? No. No. All right. So word has it that you have like been connected with Creature Features forever. You met Bob. You know John. Tell us everything.
Well, I watched it since the very beginning, but when I was about 15, I was on a motorcycle in San Francisco. That's illegal. I don't think I had a license, but I was on the motorcycle, no helmet, and went down town, and I just happened to be going past Dan Ferris's cinema shop that was there. It's a famous place. Yeah, and there's Bob Wilkins out in front. Just standing there, waiting for the bus. Well, I think he was having a conversation with Dan or what have you. And so I U-turned and came back up to him, and I said, "You're Bob Wilkins," as if he didn't know that. And I said, "You know what? I really like that theme song, the Creature Features March, I think a lot of people called it." And I said, "Can I get a copy of that?" And he looked at me just deadpan and said, "Nope." I said, "Okay, thanks." And I sheepishly pulled away on the motorcycle, and that was that time. Years later, of all places, I was running a body shop while trying to break into the business, and he came in. It was a dark and stormy night, no fooling, and the gate was halfway down, and this headlamps pull up, and this figure comes underneath with the trench coat over him. And as he entered under the door, I was getting ready to close the shop, he pulls back his jacket and reveals himself, and it was like Obi-Wan to me, and it was Bob Wilkins. And needing body work? On his daughter's car. The car had gotten scraped, and we talked about that, and he left it and repaired it, and we became friends after that. It was great. So did you ever get a copy of the song? I did. From Bob Wilkins? I did. I refused any payment. He said, "What can I do?" I said, "You know what? I met you back when I was about 15, and this is what I asked you." The very next day, he showed up with a 5-inch open reel, reel-to-reel tape. Oh, my goodness. Of that theme song that had been used at the station. What year would this have been? Oh, this would have had to have been probably late 80s. It must have been difficult to find something to play that on. I was involved in voiceover for many years, so I had equipment at home. Right. And I burned a couple of copies and brought it back to him the next day with a big thank you. And you're friends with John? John Stanley, also. John, I watched on the show and had met at one or two conventions, possibly, WonderCon. He's a wonderful man. And the funny thing about it is, I was in the market, Safeway, and there's John Stanley in front of me. Shopping. Who knew? What was in his car? What kind of cheese did John Stanley consume? I think he had the hand basket. I don't think he had a full-on cart. And I introduced myself again, and it turns out we're neighbors. That's fantastic. He's neighbors with John Stanley. He gets music from Bob Wilkins. And we've got to get back to this film. But when we come back, we're going to talk about some of your more stunt stuff. And maybe you have a story about how you put John into a headlock. We'll find out. Stay with us. Babel 13 antautuu. Älkää ampuko. Täällä on yli 250 000 siviiliä. Mua teidän siviili kiinnosta. Niitä ne on joka paikka täynnä. Mitä hittoa mä teen tommosella valmiiksi täyteen ahdetulla romuasemalla? Voisitte vaikka tuoda miehistönne lomailemaan hetkeksi. Meillä on täällä kattavat virkistysmahdollisuudet. Lisäksi voisitte vaikka korjata laivastoa. Ei nää mitään korjausta tartti! Ja miehistö voi pitää lomaa sitten, kun ollaan valattu teidän maa. Lisäksi saisit viedä henkilökohtaisesti Ivanovitsan neitsyyden. Mitä? Jaa. Täytyypäs vielä vähän harkita. Heittäkää sasenne ilmalukosta sillä väli. Tuon on ilmiselvä ansa! No ei ne meille mitään maha, kun otetaan pari kelkallista turvamiehiä vakuudeksi. Ja miehistökin kaipaa ihan selkeästi lomaa. Ja kyllä näitä laivojakin nyt vähän vois koivia. Niinpä tietenkin. Okei, Serripaa, me hyväksytään teidän antautuminen. Babel 13 on nyt virallisesti osa P-liittoa. Nimeltään... Birkin suuruuden ylistyksen asema. No jos temppuilette jotain, tulee nautaja! Birk ulos. Dwarf, soitas kaikki toimintakuntoiset turvamiehet kokoon kelkkatalliin. Sää ja info jäätte tänne potkustartille kaiken varalta. Jos ne yrittää kusettaa,
ampukaa asema paskaks! Tavassa sitten, kun mä oon päässyt ulos sieltä. Keisarin raapustus. Hällä väliä mikä kuuaika. Peliitto murskas Paapelin pellejen naurettavan laivaston kevyesti. Ja nyt niiden tukikohta on mun armoilla. Otetaan tää asema hallintaamme ja vietetään siellä vähän aikaa ennen kuin lähdetään valtaan niiden maapalloon. Miehistö saa vähän levätä ja taitaa siellä mullekin olla jotain tarjolla. Päälle, hiikari! Keisarillinen vaatii välittömästi laskeutumislupaa. Laskeutumislupa myönnetty Hannari Ykköseen. Tervetuloa asemallenne. Ei jumalauta. Tää homma vaikuttaa vähän liian helpolta. Niinpä. Hei poju, kai sulla on henkivakuutukset kunnossa. Kunni. Mä tunnen mun ytimissäni, että me ei palata tältä reissulta. Tän niin paha keikka voi olla. Ja ei vai? Kuule, viimeis kun piti olla helppo keikka, niin mun kaverit Lihamuuri ja Suojakerroin, ne jäi sille tielle. Ja se japanilainen jätkä, Kamikaze, se ei varmaan kävele enää ikinä. Ja sen lisäksi oli vielä... Hiljaa! Te laskette miehistön moreenia! Kaikki valmiina? Ja mitäs hittoa te oikein virnuilette? Sherry Pie saa kyllä vielä maksaa tästä. Mennään. Hän ei kestänyt häviötä, vaan ampui itseään vaihekorventimella päähän 3 kertaa. Voin näyttää teille ruumiin, jos tahdotte tarkistaa. No ei halua. Mutta sähän voisit esitellä tätä asemaa, kun tää kerta on nyt mu. Kyllä, sir. Mitä haluaisitte nähdä ensimmäiseksi? No jos aloitettais vaikka sun makuuhuoneesta, kun se seripaimi niin lupailee kaikkee kivaa. Kyllä, sir. Täällä keisari Pirke. Kaikki miehistön jäsenet, joilla on parillinen rekisterinumero aluksessaan, voi tulla lomailleen tänne asemalle. Niin. Ja muisten ei saa tulla häiritseen seuraavaan tuntiin. Mennään sen. Uudisen huolet, kun ensimmäisessä.
monta naisia ollut. Vaikka kuinka monta hommaa. Keisari. Yes! Keilaajien pitäisi nyt olla oikein kalibroitu tämän ulottuvuuden havainnoimiseen. Kiintoisaa. Keilaimet havaitsivatkin heti energiajälkiä hyppyportin takaisessa hyperavaruudessa. Suoritan hieman hiensäätöä. Hetkinen! Mikä toi oikein on? Ei tää. Näytän säästeä vaan. Sir! Sir! Jumalauta! Tää on ansa! Hyvä huomio. Eskavaattorin täydennysjoukot ovat saapuneet. Iltaa, komentaja. Fester, Fester. Olimme juuri koeajamassa maan uutta lippulaivaa, kun kuulimme pikku ongelmistanne ja päätimme ojentaa auttavan käteemme hetkeksi. Missäs kapteeni Gidiap on? Hän voi hieman heikosti, joten hänen täytyy jättää alus minun komentoon. Enpä olisi koskaan uskonut tätä sanovani, mutta mukava nähdä naamasi. Potkitaan nuo paskiaiset pois tästä galaksista! This is your Mac. It's a good Mac. It does those things you like, the music that you love, and most importantly, the work that you do. Sadly though, sometimes it does this. Or this. Or this. But before you do this, try Tech Tool Pro, your one-stop fix-it tool to locate the source of this so that this still remains your things that you love, music that you enjoy, and important work that you do machine. Tech Tool Pro, the most advanced Macintosh repair utility ever. Kids will spend 15 minutes watching online videos like this one. Brushing for 2 minutes now can save your child from severe tooth pain later. 2 minutes twice a day. They have the time. Hi, I'm Linda Blair, and if you want to be scared, stay tuned on North Bay Television, coming up. Portions of this program are brought to you by Micromat, making products that keep your Macintosh running at its best. So I made the mistake of informing Tangella we're going to have a stunt man, and she insisted on demonstrating her own stunts on Mr. Vella. Are you all right? Yeah.
You okay? All right. Well, stunts aside, we'll be right back. Stay with us. Don't kill him. We need him for the next segment. Sir, me kuulemme kyllä. Ai hyvä. Mä oon täällä kelkassa. Tulkaa noukkiin mut niin pian kuin mahdollista. Ne hito rockikset oli järjestänyt mulle ansa. No ihan tosi kans, sir. Mutta ei ne mun oveluudelle mitään mahtanut. Mä... Tulkaa nyt hitonätkijä, kurssi kohti keiserin kelkkaa. Hetki! Hoida tämän yhden hävittäjän tästä ensin. Komentaja, kyseessä on keiserillinen hätäkutsu. Lähdemme välittömästi. Se on se juuri nyt tähtäimessä. Tämä hoituu hetkessä. En tiedä, mikä teillä on käytäntö apinoiden planeetalla, mutta B-liitossa totellaan ylempää upseeria. Mutta nyt riitti se häiritseminen magneettiaivo. Fasist lost them. Toisin kuin ehkä kuvittelitte, videoiden kaukosäätimen stop-näppäin ei vaikuta toimintaan. Ja nyt toivottavasti voimme lähteä keiserin avuksi. Ne ovat palanneet pikku lomamatkaltaan. Kiertäkää vihollisen sivustaan. Mä haluan nuo raskaat hävittäjät pois pelistä nyt heti! Tulimme niin pian kuin pystyimme, komitea Dwarfin toiminnan tehokkuuden rajoissa. Sotia ei voiteta väistelemällä taistelua. Riittäjä toi surkee Klingoni vilovosointi. Tilanneraportti. Olemme menettäneet 23 alusta, toimintakuntoisia edelleen 14. Vihollisen vahvistusjoukot tekevät kiivasta vastarintaa. Lisäksi tuikkusateemme eivät läpäise pääristeilijän kehittyneempää panssarointia. Mitä hitto? Taskulampujako nämä meidän tuikuttimet sitten on vai? Valopallot tuntuvat tehoavan paremmin. Mutta niitä on potkustartilla jäljellä enää 9. Pistään kaikki kerralla, eiköhän se siitä. Ja Dwarf, tää on tärkeä kuti, joten mä otan asekontrolli. No sir, en kyllä suosittelisi. Ehkä sulle tää etäisyys on vähän liikaa, mutta mulle tää ei oo temppu eikä mikään. Tietokone, asejärjestelmien käsivaraohjaus. Lastenleikkiä tää on.
pari. Mutta kun se oli tähtäimessä. Tehän näitte. Sir, ettekö ole koskaan kuullut ennakon ottamisesta? Ennakon? Eikö nämä helvetin tietokoneet osaa ottaa ennakkoa mun puolesta? Kun se on sinne tähtäimessä, niin silloin pitää myös osua! Lasten leikkiä tosiaan. No et on sittenkään osunut sen isätänä hit! No me suihkuu siitä haisemasta! Klingonisoturit eivät näy suihkussa! Äskeinen hyökkäys olisi osuessaan aiheuttanut meille raskaita tappioita. Vihollisen komentaus saattaa olla suuri uhka meille. No, hyökkäys on paras puolustus. Tehkää sille jotain. Lukitkaa kohteeksi potkustartti. Valmistakaa päätykki. Ojo, ammu nyt vaan! Vihollisristeilijä kohdistaa päätykkiään meihin. No tehkää niitä teidän väistökenliikkeitänne sitten. Väistökenliike Pirk 7. Käyttövoiman palautumiseen 40 sekuntia aikaa. Olisipa mukava päästä katsomaan, mitä tämän aluksen päätykin suunnittelija on ajatellut. Arvioni mukaan vihollisen pääristeilijä pystyy tulittamaan uudestaan 17,3 sekunnin kuluttua. Saasta. No niin mä keksin. Mennään tonne aseman taakse piiloon. Sinne ne ei ainakaan uskalla ampua. Experience your favorite horror, comedy, and science fiction films of the 70s, 80s, and 90s on the big screen with the cult film series at Roxy 14. Double features Thursdays at 7 p.m. Visit us on Facebook for more information. Bosswick, you're watching North Bay TV. Buy my underwear. Awesome! Huh? You know, this film, I keep thinking, is the real Star Trek, except for the subtitles and the Finnish language. Well, you know, I like this film. The special effects are incredible. Yeah. Absolutely incredible. But enough about this. Let's talk about you. What's the coolest thing you've done recently?
stuntman Tony Vella? Recently, I've had some great jobs here lately coming up for second and third seasons of some of these shows. Stunt double for a guy, a real good actor, Jeffrey Rivas, on The Last Ship. That's on the TNT network. Then I was on HBO's Westworld. Westworld? Yeah. I love that movie. I've never seen the series. Yeah, no, it's pretty intense. And what did you do? It'll be a second season coming up. I don't think that's aired yet. And I can't reveal much about the plot line, but lots of blood on me coming out. Did you die? So, you'll have to watch to find out. Right. But it must have been fun. Yeah, it's always fun to die. I mean, we live in the West. Mm-hmm. It's fun in the West. Westworld. Yeah, and... coming up also, I have a very nice part on 13 Reasons Why. Oh, that show is so sad. Yeah, we'll see. But they have stunts, so it must be... It's a stunt acting role, so yeah. I'll actually be playing a character and appearing on it in 3 episodes. And you have lines. Things will happen. Yeah, I do. I have lines. And again, can't tell you much about it. You'll have to tune in. I don't want to know. I don't think they want to know either. I mean, it's, you know, it's what they call it here, spoiler. Correct. I think in the UK we call it cabbage or something. I don't know. Well, those are absolutely wonderful things, but I think we need to end this film. What do you think? It's time to finish. So let's finish this finished film. You stay with us. It's going to end well, I think. Maybe. Terve! Mitä sä oot mennyt tekee? Eihän teihin osunut kertaakaan ja alus ihan paskana! No, meillä on vähän teknisiä ongelmia. Nyt raahat sen kalinkan tänne ja lastat kaikki valopallot, mitä sinulla on, kelkka. Ja... tuot ne tänne potkustartille. Mitä? Tää yhteispätki! Lähetä koko patteri tänne vaan. Joo. Pakkaakin ne kunnolla, ettei ne pääse kumeneen matkalla. Okei. Vihollislaivasta pakottaa aluksemme ahtaalle. Tulisiko meidän vetäytyä ja ryhmittäytyä uudelleen? Ei. Joko olette paikallistaneet potkustartin? Kyllä, sir. Se on aivan Babel 13 läheisyydessä. Mutta aluksemme... Osaavat kyllä huolehtia itsestään. Me tuhoamme potkustartin. Aistin, että nämä selkärangattomat nilviäiset taistelevat ainoastaan, koska he pelkäävät keisaria. Johtoaluksen menetys murskaa vihollisen taistelutahdon ja varmistaa voittomme. Sir, valopalloputkien lataajamestari kutsuu. Keisari, saimme juuri kalinkan lähetyksen kelkkatallista. No, oli helvetti jo aikakin. Mitä näillä pitäisi tehdä? Mitä sä luulet, maasi kaivo? Tunge ne sinne valopalloputkiin! Jäljellä valopallolähtäjä! Mitähän mä näille valopallolle oikein teen? Tunge ne varmaan tyynyn alle piiloin, joo! En kyllä enää ikinä hanki miehistöä Venäjältä. Kaikki on valmista suunnitelmamme toteuttamista varten. Ohjekkaa mennä näkyviin. Sir, potkustartti poistuu juuri Babel 13 suojista. Ja on tulossa suoraan meitä kohti. Keisari Pirk täällä. Onks jotain sanottavaa ennen kuin me räimitään teidän palasiksi? Keisari. Vihdoinkin tapaamme. Ikävä tuottaa pettymys, mutta hyökkäyksenne herättää minussa lähinnä säälin tunteita. No katsotaan, kuka näyttää säälittävältä 20 valopallon jälkeen. Valmiina kieroutumisajoon!
tekevät tämän hieman liiankin helpoksi, mutta toisaalta ei pidä katsoa laajahivosta suuhun. Kapteeni, jos saan pyytää. Valmistakaa päätykki. Hieroutumisajo. Virkin oveluus iski jälleen. Valopallo pukitettu komento sillan. Sayonara surkimuksen. Tulta! Jonko on äiti ja iso äiti. Komento sillalle! Käyttäen ammuksina 33 senttilitran olutpullolla täytettyjä valopalloja. Takas! No mitä? Mitä? Helvettiä! Nää sun valopallot oli minaan! Valopallot? Mitkä valopallot? Mä käskin sun lähettää kaikki valopallos tännessäkin! Aivan kuollut kusipään neuvoston mutantte! Etpäs! Kaljapullojahan sä pyysit! Vihollinen vastaa tuleen! Väistäkää! Ja myöhäistä. Toinen kierrotumismoottori tuhoutui! Tuikkupankkeen 3-11 kytkennät levisivät! Ekratukipalvelu meni konkurssiin! Hävyvälsi on poissa linjalta! Kahvikäynti vaurioitui korjauskelvottomaksi! Tää pulaakin kaatu ihan just. Täällä on kierrotumisyrän halkeama ja antimateriaalikasvu joka läveessä. No korjaa se! Vastaan tulee! Sir, asejärjestelmät eivät toimi. Lisäksi potkustartin kierrotumisyrän halkeaa 3,6 minuutin kuluttua. Ainakin toi paskinen lähtee mukaan. Törmäyskurssi. Säälittävä viimeinen yritys. Seuraava laukaus hoitaa heidät. Kapteeni! Valmistakaa päätö. Sir, en tiedä miten tämä on mahdollista, mutta kalja näyttää syövyttäneen kaikki ohjainpiirit. Päätykki on käyttökelvoton. No, hyvä on. Tehdään tämä sitten vaikeammalla tavalla. Sekundääritykit, tulta! Ei tunnu mettä! Löylyä lisää! Olet ollut jalo vastustaja, mutta näethän itsekin, että olet jo hävinnyt. Se parhaiten nauraa, joka viimeksi nauraa. No mä ainakin nauran noille suikisille nahkahaskuille. Ylimielinen itikka! Törmäysnopeus! Meillä on kuitenkin paljon enemmän massaa! Kirjoita impaussarja väistä oikealle. Yes, sir! Keisari, tässä on nyt pikku ongelma. Saatanan tunari! Törmäykseen 26 sekuntia. Mikäs tää on? Tää on se varasauma! Varasauma! Törmäykseen 2,1 sekuntia! Ei!
Reykjavikissa tavataan. Vuodenpasku. Welcome to the Flamingo Hotel in Northern California's beautiful Sonoma County wine country. The hotel was built in 1957 to mirror the image of the original Vegas Flamingo design. It's always been the area's favorite resort because of its amenities and its strong connection to the glamour of Hollywood and Las Vegas. The Flamingo Conference Resort and Spa offers 170 guest rooms. It includes 14 suites and executive king accommodations. From all of us at the Flamingo Hotel, we thank you and look forward to seeing you soon. Horror dripping into your mind, like the seconds of a time bomb into a false reality. Yet you crave the creepiest, scariest moments of this realm. These are the chilling stories from the deepest corners of the internet. Join me, your host, Spooky Boo, at www.scarystorytime.com. Get scared. A single ember from a wildfire can travel over a mile. You can't control where it will land, only what happens before it does. Visit fireadapted.org to learn how to protect your community from wildfires. You're watching North Bay TV, so stay tuned. Tilanne näyttää heikolta, sir. Laivastamme on murskattu ja vihollinen ryhmittäytyy hyökkäykseen asemaa vastaan. Puolustusverkko on varmaankin aktivoitu. No se olisi aktivoitu, jos siitä olisi jotain jäljellä. Hei, kaverit. Kuinka menee? Oletko sinä? Humalassa! Ei. Mun totaalisen perseet olalla! En voi uskoa, että taas sorruit tuohon litkuun. No olenhan sentään kaikkien janoisten sankari. Aikamme legenda. No eipä sillä enää paljon väliä oo. Kohtaan ollaan kuitenkin kaikki vainaita. Täytyyhän tässä nyt jotain olla tehtävissä. Jep. Nimittäin viedä mahdollisimman monta niitä paskiaisia mukanamme. Aseman fuusioreaktori nimittäin alkaa olla ihan mukavan lämmin. Mitä? Mä kytkin ton automaattijäärityksen pois päältä. Ilotulitus alkanee joku vartin päästä. Tämähän on kapina! Mene heti kytkemään jäähdytys takaisin päälle! Hetkinen. Mikä taitaa olla oikeassa? Mitä muitakaan vaihtoehtoja tässä enää on? Taistelemme viimeiseen asti! Sir, meillä ei ole mitään millä taistella. Onpas! Miehiä, PPK:ita, nyrkit!
kun he yrittävät valloittaa aseman takaisin. Veikkaanpa, että edellisen kerran jälkeen keisari Pirkillä ei ole mitään aikomusta yrittää vallata asemaa. Eli yritetään pitää nuo nilkit mahdollisimman lähellä vielä vähän aikaa. Joo niin. Ota vähän rennommin. Haluatko pau? Saatana petturit. Nyt tuli kyllä noutaja. Babel 13 antautuu ehdoitta. Worf! Pistä tuikut lämpiää. Haluaisin vaan antaa soturin neuvon toiselle. Eikö tänne kannattaisi tulla vähän lähemmäs ampumaan? Mietin nyt sitä energiahukkaa, kun säteenä joutuvat matkaamaan koko tämän väliin avaruuden halki. Hyvä idea. Info. Käskes laivastoon lähestyyn aivan aseman viereen ja luki taaseet. Keisari, vaikuttaisi siltä, että aseman fuusioreaktori lähestyy kriittistä massaa. Täh! Ne saatana lusmut yrittää taas kusettaa! Kukapa olisi uskonut. Täyskieroutumista kehii. Ei liiku! Sir, potkustartin räjähdys vaurioitti antimateriaalikaasukammiotamme. Menetämme energiaa, joten pystymme liikkumaan vain puolella tuuppausvoimalla. No se saa luvan riittää. Kaikki voima tuuppausmoottoreihin! Aine ja viestäkää lopulle laivastolle kanssa. Yes, sir! Carbon seksipuhelin, moi! Hei, nyt on kiire! Täällä on tosi kummat paikat ja kohta räjähtää. Kaikkien pitää tulla perässä. Toi kuulostaa mukavalta. Mitä haluat, että mä teen? Keisari käski vetäytyä ennen kuin poksahtaa. Fako! Mikä siinä maksaa? Ilmoitiksä sille laivastolle jo? Joo! Kapteeni Karlo vastas. Kuka helvetin Karlo? Reaktori saavuttaa kriittisen massan 38 sekunnin kuluttua. Äkkiä nyt sinne mansikkahillorööriin! Urhea keisarimme otti hatkat. Viestikää laivastolle. Kaikki alukset seuratkaa keisaria. Vihollislaivasto poistuu. Me selvisimme! Korikrandi, pysäytä se reaktori välittömästi! Joo, mä oon jo täällä päin. Loistavasti. Ihan joka kertahan ei voi voittaa, sir. Kysyks joku sulta jotain? Hei, info.
Missä hitossa meessä ollaan? Hetki vain, keisari. Kalibroin keilaajat oman ulottuvuutemme parametreilla. Mitä helvettiä? Ilmeisesti materiaalin tämä pää on siirtynyt aikaa avaruudessa. Väistäkää tuo planeettaa! Energiatasomme on liian alhainen tuuppausvoiman käyttöön! Säädettykää meidät tuonne planeetalle! Energiaa riittää vain kolmen henkilön säädetykseen! Selvä! Info, valmiina säädetykseen! No niin, niin. Olisikohan pikkuhiljaa hyvä aika kertoa, missä helvetissä me ollaan? Havaijilla, maassa. No missä kaikki hula-hula-tytöt ja surffarit on? Neropatti. Luullakseni 11 000 vuoden päässä tulevaisuudessa. Täh? Hypoteesini mukaan materiaali johti meidät maan menneisyyteen, jääkaudelle. Jääkaudelle? No mitä helvettiä me nyt tehdään? Ehkä meidän kannattaisi ampua itsemme ennen kuin tuikuttimet jäätyvät. Mikäli siirryn virransäästötilaan, uskoisin säilyväni toimintakuntoisena 2000-luvun alkuun saakka, jolloin voisin estää lähtömme kohtalokkaalle valloitusretkelle. Ja silloin tätä kaikkea olisi koskaan tapahtunutkaan. Mä pelastun. Tavallaan. So ends Star Trek. Into the maggot hole and into the ice. That was a maggot hole. That's a nice name for a wormhole. I thought it was clever. All right. I like this film. I hope they make many more, right? They probably will. They've done enough beforehand. I've become attached to the characters. All right. Well, speaking of characters, you do stunts. You teach stunts. You have like a school. Not a formal school. I'm doing some semi-private lessons. Tutelage.
you have a tutelage for stunts. I'm good with that. So somebody can come to you and learn how to do stunts. That's to amazing. A degree, you'll teach them. And then do you give them like a certificate? Is it like a... I have. Right. I just did a wonderful program in San Mateo here in January, teaching high school students. Very much scaled down, but basic fights and tumbles and falls. High school students, you know, they'd be perfect. Yeah. They like to do that thing, what's it called? Parkour? Parkour. Parkour. Yeah, yeah, so you that's know? A little different. I leave it to the French to invent the art of running away. Mon Dieu! In any case, you've got new big movies coming up, right? I've got some things in the works. Yeah, I do. I've read a couple of scripts, have some budgets on them, and waiting to hear back and see if we can lock it down. All right. So right now you're concentrating on tutelage and making new stuntmen, because someday you're going to have to be replaced, right? Me? I mean, there must be some time when retirement is necessary in this line of work, right? Well, in this line of work, you keep falling down till you can't fall down anymore. That should be the motto of your school, of your college, the College of Tony Vella. All right, so how do we learn more? You can get a hold of me at www.bayareastunts.com. So it's www.bayareastunts.com. That's it. Boom, easy. And that's how they find you. That's how they take lessons. And we will see you on Westworld. We'll coming see up. You on 13 Reasons Why. Correct. Coming up. And you can already see him in the rock movie. Well, you won't see me. I was working as a rigger. You can see his doing work. Wire work, yes. His work. That's what counts. Well, thank you, Tony. This has been most informative. And we're glad you came on the show. We hope we can have you again. And maybe you'll show some stunts next time. We'll do it. Without Tangela interfering. Yeah. Exactly. Thank you again. As for you guys, have a wonderful weekend. We shall see you next week. We'll have a different movie, a different guest. I don't know if it'll be better. I don't know if it'll be worse. And frankly, I don't care. Have a wonderful night. So, Tony, the school intrigues me. Do you think you could teach me how to jump off a building? Once.